Kiitoksia ja hyvää huomenta kaikille. Mun täytyy nyt myöntää ihan suoraan, että kun mä tätä valmistelin, mä kirosin itseäni taas, että mihin mä oon lupautunut, kun tämä on kohtuullisen haastava aihe näin lyhyen pakettiin, mutta yritetään nyt parhaani tässä. Tässä on mun sidonnaisuudet ja täytyy sanoa, että niin kuin tuossa Helenakin toi esille sen, niin onhan tämä päihteet ja alkoholi nyt vahvasti mukana kaikessa ja tiettyjä huolia kuitenkin edelleen on sen suhteen, että miten se huomioidaan näissä erilaisissa uudistuksissa. Mutta mini-interventio. Se on totta, se on 25 vuotta ollut jo yksi eläköitynyt kollega mulle vähän virnuili, että ai nyt sä meet vuorostasi puhumaan sinne, kun hän jäi silloin nuorena lääkärinä puhui siitä kanssa, että mä vähän havahduin tähän ja ehkä jäin tätäkin näkökulmaa vähän pohtimaan tässä. Tämä on teille tiedossa, mä en tähän sen enempää mene, mutta siis alkoholihan on oikeasti iso haaste meillä ihan työelämässäkin. Se on tietenkin nuorten kohdalla vähän ehkä parempaan suuntaan menossa, mutta myös sitten vanhusväestössä. Ja kaikkihan ei ole heti ongelmakäyttäjä, vaan kaikkihan kulkee sen riskikäytön ja sitten ongelmakäytön kautta sinne riippuvuuteen. Ja tämä on niin kuin iso semmoinen kansanterveydellinen ja kansantaloudellinen, mutta mä sanon sen myös kansan hyvinvoinnin näkökulmasta oleva kysymys tämä alkoholi Suomessa edelleen, vaikka juominen kokonaisuudessaan on jonkin verran vähentynyt tässä viime vuosina. Mini-interventio kannattaa, sehän me oikeasti tiedetään ihan selkeästi, se ei vie paljon aikaa, se voidaan nivoa siellä perustasollakin siihen muuhun potilastyöhön, se tukee sitä kokonaishoitoa, sitä pitkäaikaista niin kuin hoitoa, se materiaali on huurmykkä, voidaan sanoa, sitä löytyy ihan mahdottoman paljon, se on tuloksellista, sekin me tiedetään ja se on myös kustannustehokasta. Me tiedetään myös se, että se pitäisi aina tavallaan ottaa käyttöön jo ja käyttää jo ennen tätä riskikulutuksen tai siis niin kuin ongelman ja riippuvuuden kehittymistä, ja sen takia oli vähän surullista nähdä, mitä Airikin näytti, että kuinka vähän sitä loppupeleissä meillä tässä maassa käytetään, kun huomioidaan, että noin 600 000 riskikuluttajaa tai käyttäjää meillä tässä maassa on. Ja tietenkin, jos niin kuin minulta kysyy, niin sehän olisi aina automaatio periaatteessa tämä alkoholin niin kuin esille otto, kun tulee uusi hoitosuhde, kun tehdään erilaisia terveystarkastuksia tai kun oireet viittaa jonkinlaiseen päihdeetiologiaan. Ja se toki edellyttää aina sen näin kliinikonkin näkökulmasta, että se hoitosuhde on moralisoimaton ja se vuorovaikutus toimii. Tämä kuitenkin on semmoinen stigmatisoitunut aihe edelleenkin. Ja tämä kysymysmerkki aina on sitä, että pitäisikö sitä aina kysyä. Mä kokeilin tätä, kun mä oon päivystänyt noin 15 vuotta, en enää, ikä painaa jo sen verran, että ei jaksa enää. Mä kysyn kaikilta päivystyksessä aina alkoholin käytöstä. Ja että olipa korvatulehdus aamuyöstä tai joku muu, niin sitä minä vaan kysyin ihan sen takia, että tulipa kerran kirjattua. Siitä tuli eniten valituksia. Mutta onneksi aina pystyi vastaamaan, että tämä on ennaltaehkäisevää toimintaa, ei johda jatkotoimenpiteisiin. Heidän vanhemmiltaan kyllä saatoin kysyä, että kyllä minä nuorilta sitä kyselin myös, jos ikä oli sen tyyppinen, että jo alkoholin käyttöä saattaisi olla. Toinen tärkeä on se niin kuin huomata, että tämä on monimutkainen kaavio, mutta että tässä on tietenkin se, että jos me päästään varhaisessa vaiheessa kiinni ja vaikka sitä ongelmakäyttöä olisi ollut, niin esimerkiksi työllisyys on niin kuin melkein samalla tasolla kuin semmoisella, koska ei ole ollut niitä ongelmia. Verrattuna sitten siihen, jonka ongelmaa ei saada pysäytettyä ja joka sitten kehittää itselleen riippuvuuden ja se alkoholin käyttö jatkuu, niin sehän syrjäyttää erittäin tehokkaasti sitten tästä nykyyhteiskunnasta. Et senkin takia tämä puoltaa paikkansa kyllä erittäin niin kun hyvin ja tärkeänä toimenpiteenä. Mutta tämä voi olla vaikeaa, niin kuin sanoin. Siis meillähän edelleen vahvasti on tämä henkilökohtainen asia. Pelätään mun mielestä turhan takia osittain sitä, että hoitosuhde kärsii. Sitä reaktioiden pelkoa on, että potilas loukkaantuu tai suuttuu, tai sitten se, että joissain tapauksissa tulee tämä perustelu, että potilas on uhkaava. Mä voin sanoa, että mä oon pelännyt paljon enemmän pienten lasten isiä kuin koskaan mun päihdepotilaita. Ihan sen takia, että kun he ovat sitten jättäneet huomioimatta lapsen kuin korvakivun ja sitten vaimo ottaa kierroksia ja sitten tullaan sinne päivystykseen ja sitten ollaan, että nyt heti erikoislääkärille tässä ja nyt ja minä olen hyvä isä ja kyllähän minä tämän hoidan.
ja jos en pääse heti tuonne erikoisradon puolelle, niin lätty lätisee. Tämä on ihan todellista niin kuin sitä arkea, mutta harvi mun päihdepotilaat on mua tällä tavalla uhkailu, muuta kuin ajokyvyn arvioinneissa. Mutta toinen on myös, että me tiedetään se, että monellahan tämä saattaa olla pikkasen takaraivossa tämä alkoholi. Ja saattaa miettiä vähän, ja tulee pettymystä kyllä siitä, jos työntekijä edes avaa sitä mahdollisuutta puhua sitä päihdeiden käytöstä. Se ei tarvitse, että meidän pitää pakottaa, vaan meidän pitää niin kuin avata se mahdollisuus edes siihen. Mutta jos mennään sillä hirveällä niin kuin vauhdilla niin kuin siinä niin kuin kohtaamisessa, että ei edes tule mahdollisuutta, niin se sulkee liian monta ovea siinä kohtaa. Ja tulee helposti se olo, että no miksi mä ylipäätään puhuisin tästä enää kenellekään jatkossa. Ei tämä kiinnosta ketään. Toinen on tietenkin myös, että ne tunteet välittyy. Ja tässä mä tuon tämän stigman myös esille ja niin kuin tavallaan tämän ennakkoasenteen, että kyllähän ne henkilökunnan tunteet ja asenteet välittyy potilaaseen. Että jos on semmoinen, että no tämäkin on pakko tehdä, no niin tässä on tämä sun audit, voisiko se täyttää tämän, niin kyllähän se heti välittyy se, että aha, okei, tämä ei ole tärkeä asia. Tai se, tai jos kysyy sitä, että no on, miten se alkoholi, miten sen kanssa menee, mutta älä vastaa mitään, kun mä en oikeasti haluaisi tähän niin kuin millään tavalla tarttua tähän asiaan, niin kyllähän sekin välittyy saman tien. Eli tämä on se toinen iso haaste. Me nähdään aivan liian paljon tämä vielä esimerkiksi välttämättömäksi pahaksi, joka on niin kuin ylhäältä päin määrätty, joka on epämieluisaa, ja tähän liittyy myös sellainen vahva hoitopessimismi sen suhteen, että mitä me voidaan oikeasti saavuttaa aikaisellakin tai varsinkin aikaisella interventiolla. Ja silloin tulee helposti tämä vastakkainasettelu. Ja taas noikyttää sitä mun juomista. Ja se johtaa sitten siihen hyökkäävän asenteeseen helposti. Ja sitten se taas vahvistaa sen työntekijän näkökulmaa tai mielipidettä. Ei tätä kannata kysyä, kun aina tulee vähän semmoista negatiivista palautetta tästä asiasta. Toinen on se, että miksi siihen sitten joskus on tosi vaikeaa tarttua. Vaikka ihminen ehkä vähän jo niin kuin olisi miettimässä taas. Se on tietenkin se, että tähän liittyy tämän kaiken muun rinnalla, tämän somatiikan rinnalla, tämä niin kuin psyykkinen ulottuvuus hyvinkin vahvasti. Ja moni, joka sitten niin kuin on jo riippuvainen, niin kyllähän se aine niin kuin koetaan välttämättömäksi hyvinvoinnille. Et kyllähän mäkin kuullut sitä, että no on niin raskas työ, pitää sitä jollain rentoutua. Ja mikään muu ei oikein auta näin hyvin. Niin siinä on tosi vaikeaa sanoa, että no viittisitkö mennä vaikka lenkille? No, se on vähän raskasta. Onhan mä itsekin laiska, kyllähän mä sen tiedän. Se olisi paljon helpompaa, niin kuin, tai on itse asiassa helpompaa edes sohvalle katsoa jotain hömppäohjelmaa, kun lähtee lenkille purkaa stressiä sitä kautta. Ja tämä on tavallaan näissä päihteissä, alkoholissa varsinkin on juuri tämä sudenkuoppa meille, että se antaa sellaisen hetkellisen nopean poispääsyn siitä erilaisista tunnetiloista. Ja silloin on tosi vaikeaa ammattilaisenkin mennä sanomaan niin, mutta se on ihan väärä tapa. Ja sitten kun toisaalta me tiedetään, että tähän olisi pakko tarttua, koska tämä psyykkinen ulottuvuushan on se, joka on sen niin kuin päihden käytön syyn taustalla. Harvoinhan nyt varhaisvaiheessa mitään hirveitä oireita on aamulla tai illalla, että olisi jotain somaattista syytä jättää juominen väliin. Se on sen ainehimon taustalla oleva syy ja se on myös niin kuin sen, niin kuin käytön jatkumisessa se keskeinen tekijä. Eli siihen pitäisi päästä kiinni, ja tässä kohtaa mä väitän, että me terveydenhuollossa varsinkin liian usein mennään vaan somatiikka edellä. Ja mietitään vaan sitä puolta, ja tämä ulottuvuus unohtuu, vaikka se on itse asiassa, mihin meidän pitäisi tarttua, jotta me saadaan tämä muutos aikaiseksi sitten tämän ihmisen alkoholin käytössä. Toinen on motivaatio. Että edelleenkin, ja varsinkin ennen ajateltu, että se motivaatio on se muutoksen ja hoidon edellytys, että se on olemassa. Mutta eihän motivaatio ole itsestäänselvyys kenellekään. Kyllähän mäkin tiedän, että niin kun pitäisi liikkua paljon enemmän kuin mitä tällä hetkellä kerkeää, ja se motivaatio on välillä vähän hukassa, ja tekee mieli vaan sitten niin kun olla menemättä. Ja eihän niin kun, se on ihan normaalia inhimillistä. Niin me ei voida vaatia sitä, että se ihminen puhkuu motivaatiota heti, kun häneltä ekan kerran kysytään, että no miten se alkoholin käyttö? Jes, mä haluan muuttua, kyllä, mä haluan vähentää, mä olen valmis ihan mihin vaan. Eihän se näin mene. Kyllähän meidän työ on tuottaa se motivaatio myös, ja siihenkin löytyy erittäin hyviä menetelmiä, motivoiva haastattelu ja niin kuin erilaisia tapoja tarttua siihen muutokseen. Ja
mini-interventio sinälläänkin, jos katsoo vaikka ihan minimallinakin, on oikeasti tehokas ja se on tärkeää, että sehän voidaan niin kuin, tavallaan niin kuin pusertaa, jos on ihan pakko, semmoinen hyvin lyhyeseen niin kuin malliin, vielä lyhyempään kuin mitä se nyt on. Pitää antaa palautetta, se, että okei, että tämän sun vaikka niin kuin verenpaineen niin kuin osalta tämä merkkaa tätä, se on sitä terveysriskiä, toisaalta, okei, hyvä, sä et juo kovin paljon, tämähän on, että pidä se tällä tasolla. Jos on tarvetta selvittää sitä muutoshalukkuutta, että no, mitäs mietit tästä, että ootko ajatellut alkoholin käyttöä. Ja sitten ennen kaikkea, mikä on tosi tärkeää, on se, että sanoo, että minä tai joku muu on käytettävissä. Ja se pitää niin kuin myös sanoa, että kuka se on. Et liian usein sanotaan, että no, ota sitten yhteyttä ajanvaraukseen. Kyllähän, niin eihän ihminen oikeasti, kun kuitenkin kyseessä on edelleenkin tässä kulttuurissa vähän herkkä asia, niin eihän se nyt sinne ajanvaraukseen soita, että terve, tarvitsin apua tähän mun alkoholiongelmaan. Vaan se haluaa tietää, että mä haluan varata ajan tälle lääkärille tai tälle hoitajalle, johon on syntynyt se pieni semmoinen kontakti. Ja sen takia on tärkeää se, että voidaan niin kuin sanoa suoraan, että ota yhteyttä tähän henkilöön. Ja sitten tietenkin se, että motivoi siihen muutokseen jo pienillä asioilla, että miten voi seurata riskitilanteissa. Että okei, jos ne kaverit nyt sitten aina haluaa lähteä perjantaisin kaljalle, niin no onhan se alkoholitinkoin vaihtoehto olemassa nykypäivänä. Ja sitten se, että kannustaa pysymään niissä tavoitteissa. Tällä päästä itse asiassa yllättävän pitkälle monen suhteessa, koska tarushan on varhaisvaiheen interventio. Tämä ei ole mitään niin kuin semmoista monimutkaista ja hankalaa moniongelmaisen ihmisen hoitamista. Ja sitten se, että palaa siihen asiaan. Tämähän se mun idea oli, kun mä kysyin päivystyksessä. Mä olisin, että sitten tämän potilaan niin kuin terveyskeskuslääkärillä on mahdollisuus lukea sieltä. Taha, Pekka kävi päivystyksessä ja kertoo juovansa joka ilta vähintään 4 olutta. Niin hän voi tarttua siihen, ja kun hän näkee tämän tekstin. Mä oon vähän skeptinen kyllä, että kuinka moni siihen tarttui, mutta piti antaa mahdollisuus kuitenkin. Se muutoshaluttuus on oikeasti tosi tärkeä, senkin mä palaan siihen, että myös se, että jos ihminen sanoo ei, siihen pitää varautua, että no ei todellakaan kiinnosta tällä hetkellä. Ja tähän se toinen haaste vähän, että meillä aika vahva tämä absolutismin vaatimus vielä on, se on tietenkin tietyissä tilanteissa ihan niin kuin hyvin perusteltu, mutta tässä varhaisvaiheessa se voi olla kynnys. Niin toistaa sen huolen ja kertoo, okei, että jos nyt heräsit ajatuksia, täällä on vaikka netissä näitä tietokantoja, käy siellä katsomassa, ja jos tulee kysymyksiä tai muuta, niin ole yhteydessä. Niin uudelleen sitten se, että keneen voi olla yhteydessä. Ja sitten jos tosiaankin sanoisi kyllä, niin se, että mitkä ne tavoitteet on, että ne on myös realistisia, ja sitten antaa myös sitä kirjallista materiaalia. Sitten on se kontrollikäynti, niin jos joku tavoite on saavutettu, kannustaa. Et tässä kohtaa tämä niin kuin management by perkele ei ole hyvä. Et jos ei ole onnistunut, sanot voi vitsi. Olipa huono juttu. Ei nähdä enää ikinä. Kyllä tässä kohtaa täytyy pienistäkin asioista uskaltaa kannustaa, vaikka se joskus jäyhän suomalaiseen suuhun oikein meinaa taipua, mutta että hyvä, kun edes joit yhden oluen vähemmän. Se on oikeasti tärkeää kuulla ihmiselle. Sitten se, että tuo sitä sitoutumista ja uudet tavoitteet. Ja sitten myös huomioida se, että mikä ehkä se alkuperäinen syy oli hakeutua sitten sinne vastaanotolle. Jos ei saavutettu, niin ymmärtää. Ei se ole helppoa. Siis niin kuin jokainen meistä, minä itse mukaan lukee, joka on yrittänyt jättää niin kuin iltapäiväkahvin kanssa sen pullan pois, tietää kuinka vaikeaa se on, kuinka helposti siihen liukuu takaisin, kun hoitajat on tuonut niitä ihanalle tuoksuvia pullia sinne ja sokerit päällä, niin kyllähän se niin kuin tilaisuus tekee varkaa niin sanotusti. Kyllähän me pitää ymmärtää tätä ja tukea, että okei, koska nyt ei olla sen kanssa tekemisissä, jossa oikeasti vaikka henki on vaarassa, kun juo niin paljon, vaan tässä ollaan varhaisvaiheessa tekemisissä. Ja sitten tarkistetaan, että oliko tavoitteet liian kunnianhimoiset, tehdään uusi suunnitelma. Mietitään toki, jos sitten niin kuin on pitkään seurattu, että onko tässä niin kuin riippuvuuden elementtejä, pitäisikö ohjata eteenpäin. Ja sitten joskus kannattaa ottaa se läheinen tai perhe mukaan, jos siltä tuntuu. Sitten tietenkin meillä on omana ryhmänä nuoret, ja koska vaikka nuoret juo vähemmän, niin kyllähän se täysikäistettyön heilläkin alkoholia kuluu. Ja siinä ehkä se iso haaste joskus on se, että tässä me oikeasti pitäisi pystyä tunnistamaan todella varhaisvaiheessa. Mutta jos katsoo niin kuin tilastoja, niin 20 ja 30 ikävuoden niin kuin välillä, jolloin niin kuin
tilastollisesti ihminen ehkä juo eniten elämässään johtuen niin kuin siitä, että on opiskellut tai opiskelemassa ja nuori, niin tähän porukkaanhan kohdistuu vähiten interventioita. Ja me ei vielä oikein välttämättä sitä ajatella, että meidän pitää myös nuorten hyvin niin kuin hyvässä kunnossa olevien kohdalla vielä miettiä sitä tulevaisuutta ja tuoda esille sitä. Mutta selvähän on se, että monihan ei koe tarvitsevansa apua. Kyllähän kaikki tupakka-ihmiset sen tietää, että jos sanot, että saat syövän 40 vuoden kuluttua, no ihan sama, mä oon kuollut raato jo silloin muutenkin. Tämähän on se asenne, ja alkoholis on ihan sama. Joten täytyy sitten tavallaan juuri tuoda niitä muita ulottuvuuksia, jotka siihen liittyy, eikä pelkästään näitä somaattisia ja terveydellisiä. Että siellä on muutakin vaikutusta siihen hyvinvointiin. Ja sitten myös se, että meidän täytyy löytää uusia menetelmiä, siis sillä lailla, että nyt mä puhun tästä digitaalisuudesta ja tämän tyyppisistä, joilla me saavutetaan ihmiset, nuoret, sillä foorumeilla, jolla he liikkuu ja kulkee. He ei välttämättä meidän niin kuin, ole niin kuin meidän palvelujärjestelmän piirissä, koska heillä ei ole esimerkiksi somaattisia syitä tai tarvetta tulla jonnekin vastaanotolle. Toinen on se, että kyllä kannabiksi on pakko tähän nostaa esille, että meidän täytyy miettiä, että miten me tähän ruvetaan soveltamaan sitä mini-interventiota, onko se mahdollista, miten se niinku vaikuttaa, koska tämä alkaa olla nuorten kohdalla ja nuorempien ikäpolven kohdalla ihan oikeasti sellainen niinku kysymys jo, ja niitä haittoa alkaa varmasti tulla, ja niin kuin näkee tässä, niin ei meillä enää sellaista ikäryhmää Suomessa ole, jossa ei periaatteessa tätä luomuyrttiä ja lääkettä käytettäisi, niin kyllähän se on asia, jota meidän täytyy pohtia. Eli löytyykö kannabikselle oma mini-interventiomalli? Ja muutoksen tukeminen vaatii sitä realistisia tavoitteita, motivoimista, sitoutumista, pitää olla sitä tasapainoa sen tuen ja tarjonnan välillä, mutta haasteitahan meillä on oikeastaan aika paljon, kun tässä nousi. Siis hoidon tai interventoinnin piirissä on murto-osa niistä, jotka tarvitsisivat niitä. Mulla on omat huolet tuon sote-ratkaisun suhteen. Ja kyllähän meidän täytyisi olla se tavoite siinä sote-ratkaisussa, että syntyy se, niin kun, että meillä on oikea-aikainen interventio, jolla tavoitetaan riittävän moni ajoissa ennen kuin syntyy haittoa. Se tavoite pitäisi olla. Ja kyllä mä näin sanoisin, että ongelma ei ole tiedon ja osaamisen puute, vaan se, että miksi me edelleen annetaan meidän asenteiden, ennakkoluulojen ja vanhojen käytäntöjen ohjata näiden tehokkaiden ja tehokkaiksi tiedettyjen varhaisen vaiheen interventioiden käyttöön. Tämä on se iso haaste. Ei se, etteikö olisi sitä osaamista. Kiitoksia. Kiitokset, Karlo. Pystytkö olemaan vielä tässä? Okei, otetaan, jos on joku pikakysymys, sinne päin. Artsu Tuomikin. Martti Vastamäki, raittiyriystävät. Minulla ei ole varsinaista kysymystä, mutta olen yli 50 vuotta toiminut nyt lääkärinä ja aika paljon tällä alalla myöskin. Ja en ole kyllä koskaan kuullut noin hyvää esitystä mini-interventiosta. Kiitoksia. Kiitos. Kiitos erittäin hyvästä esityksestä. Nyt mua jännittää. Olet joskus puhunut siitä, että kannattaisi mahdollisuuksien mukaan meidät siihen audittiin liittää nikotiiniriippuvuustesti, eli se Fagerströmin testi. Ja ymmärsin, että teillä on jotain kokemuksiakin tästä, niin voitko siitä jotain sanoa? Joo, me liitettiin niitä niin kuin yhteen itse asiassa ja yllättävän useinhan me löydettiin tarve ehkä molemmille niin kuin asioille tarttua niihin sitten siihen tupakointiin. Ja se oli helppo kokonaisuus, koska niin kuin tutkimuksessa me tiedetään, että itse asiassa voi olla helpompaa samanaikaisesti vähentää tupakointia ja alkoholia kuin se, että lähtee niin kuin jompaa kumpaa sitten muuttamaan. Ja myös se kokemus on, että siihen kokonaisvaltaiseen ilmanmuutokseen kun ryhtyy, niin siihen pitää sitten vaan tomerasti tarttua kaikilta niin kuin kanteilta, että olipa se tupakka tai sitten alkoholi. Kiitos Karlo erinomaisesta esityksestä. Aplodit vielä sinulle.